mä oon Jaksi ja mä omistan tämän talon. Ja nyt näette minun oman huoneeni, eli setup-videon. Jatketaanpas matkaa tuonne telkkariin päin. Tuossa on minun Plasma TV ja upea Pleikka 3, mikä on päällä, ja minä sammutan sen nyt. Ja sitten on Xbox, Pleikka 2, DVD ja sitten jotain muuta jollailla. Sitten tässä on taas minä. Ja tuolla on kirjakaappi. Ja se on aika täynnä leffoja. Ja nyt me siirrytään vaatehuoneeseen. Se on siisti huone, siellä on vaatteita. Ja tossa on dödöä, aika paljonkin. Nyt, tuossa on minun homoveljeni sänky. Ja sitten akuankka, taulu. Mutta upea tapetti on ainakin. Tuossa on koulupöytäni, missä on sipsiä, ohjain, päti. Ja tässä on minun tietokone ja YouTube-käyttäjä. FTS Jonnet. Se on aika upea. Tuossa määrää pään. Supatkaa. Jos 10 suppaa, niin mä teen paljon videoita tänne. Nyt.